tällä viikolla me päästäänkin tekemään sitten jo tota hääkulkineen akkua. Ensimmäiseksi kertaan tästä batterikavalkaadista tarpeellinen määrä suunnilleen saman kapasiteetin akkuja. Meidän akkupaketti tulee 24-volttiseksi ja siihen me tarvitaan sitten näitä akkuja, 3,7 voltin akkuja, 7 kappaletta peräkkäin. Ja koska nämä on vähän sen, mistä sattuu sarjoista, mä en ihan tarkkaan tiedä minkä verran näistä lähtee amppeereita, huippuamperimäärä, niin otetaan varman päälle ja lyödään näitä, laitetaan näitä vielä 6 kappaletta akkuja rinnan, niin saadaan tarpeellinen määrä noita amppeereita sitten tolle kontrollerille. Eli tässä meillä on nyt 7 kappaletta noita ryhmiä, 6 batteriryhmiä, ja ne myös sitten asetetaan tähän pohjaan niin, että joka toinen ryhmä on aina positiivinen napa ylöspäin ja joka toinen on alaspäin. Näin. Tässä on meillä paketti ja seuraavaksi me aletaan laittaa noita nikkelinauhoja näitten päälle. Tulostin tällaisen kartan, minkä mukaan me sitten voidaan vähän miettiä, että minkä verran näitä tätä nikkelinauhaa me tarvitaan. Eli tässä pystytään katsomaan tämän leveyden ja paksuuden mukaan, että kuinka paljon tällainen nauhanpätkä pystyy kuljettamaan virtaa silleen turvallisesti ilman, että se kuumenee liikaa. Niin täältä me saadaan sitten, se on jotain 2,5 ja 3,5 välistä, jolloin me tiedetään, että jokaisen paketin välille, kun me laitetaan tupla tää nikkelinauha, niin meidän pitää saada ihan tarpeellinen määrä amppeereita kulkemaan. Meillä on yksi puoli valmis, niin tähän sitten samalla viisi laitetaan ensin kaikki navat, samat navat toisiinsa kiinni. Ja sitten vastaavasti, kun tältä puolelta jäi tämä kakkos- ja kolmosryhmän välistä tämä liitos tekemättä, niin se tehdään tälle puolelle. Ja sitten tänne tulee pari muutakin liitosta. Sen jälkeen kun ne on liitetty, niin päästään laittamaan tää patterin suoja.
nyt kun ollaan täällä jo toisella puolella, kun meillä on tää ensimmäinen puoli valmis, niin täällä on sitten jo tarkempaa näitten peltiliuskojen kanssa katsoa, että mihinkä napoihin ne koskettaa, koska jos ne menee väärien napojen väliin, niin se oiko sulkee tämän patterin ja se voi pahimmassa tapauksessa syttyä palamaan. Tinasin tähän molempiin niin kuin akkupaketin napoihin tällaiset kuparijohdot. Ja ne on tinattu tuosta, ei pattereiden napojen kohdalta, vaan tuosta nimenomaan niiden välistä. Että ei missään tapauksessa kuumenneta näitä itse akkukennoja. Seuraavaksi me lisätään tähän tämä patterin suojapiiri. Se tulee tämän ohjeen mukaan niin, että positiivinen napa menee suoraan käyttöön. Sitten negatiivinen miinusnapa tulee täältä tämän kennoston läpi. Ja sitten tämä myöskin johdotetaan joka ikiseen tämän akkukennojen väliin. Eli me sitten saadaan tietää, että jos täällä joku näistä batteriryhmistä tipahtaa jännite enemmän kuin joku toinen, niin se sitten osaa tasapainottaa tämän akkupatteriston. Meillä on valmis paketti. Tästä vielä puuttuu noi kääreet, semmoset lämpökutistuskääreet tästä ympäriltä. Ne vielä on postituomatta. Tulee tähän lisäksi vähän suojaksi tälle paketille. Muuten tää on valmis. Et tämän mukaan voidaan sitten tehdä noi hääkulkineen esimerkiksi akkukotelot ja muut. Mä laitan näistä käytetyistä tarvikkeista taas linkkejä tuohon alapuolelle. Siinä on myös linkki tonne mun oheistuotekauppaan, mistä löytyy näitä teepaitoja sekä näitä lusikoita, jotka joku oli kerennyt jo tilaamaan. Kiitos siitä. Sitten tuossa ensi viikolla, ennen kuin meikäläisen uutta materiaalia tänne YouTuben puolelle tulee, niin kannattaa kuristaa TV5:lta semmonen kuin Mestaritekijät. Meikäläinen on siellä kilpailemassa Mestaritekijä-tittelistä vähän kaiken näköisten käsityöaskareiden parissa. Mutta se on ensi viikolla. Pysykää kuulolla ja morjens.